Hyvää iltaa, hyvät ihmiset, ja tervetuloa Defun Ensemblen minifestivaalin toisen päivän tapahtumia seuraamaan tänne striimin äärelle. Tänään meillä on luvassa monenlaista elektroakustista suomalaista musiikkia, pitäen sisällään muun muassa kahden kappaleen kantaesitykset, eli Laura Naukkarisen sekä Juhani Nuorvalan teoksien ensimmäiset esitykset on tiedossa. Ja toivon, että nautitte monenlaista musiikkia sisältävästä konsertistamme tänä iltana. Tervetuloa. Ja ensimmäisenä kappaleena on Laura Naukkarisen XYZO-kappale. Ja Laura voi kertoa muutamalla sanalla itse teoksestaan. Moi, mä oon Laura Naukkarinen, mut tunnetaan myös nimellä Launau. Tän iltaisen konserttiin mä oon säveltänyt 3 teosta, joista ensimmäisenä kuullaan XYZO. Se on alun perin sävelletty pianolle, selestalle, putkikelloille ja uruille, ja se on julkaistu 2017 mun Poseidon-levyllä. Ja silloin sen sovittamisessa auttoivat Matti Bie ja Samuli Kosminen. Tänään biisi on sovitettu uusille soittimille. Thank you.
On. San Maja. Satoban. Satoban. Ra, pa, cha, na. Ciao.
na. Na. Thank you.
mandaa. Basara dansen da. Sobata ja un tarata. Thank you.
Seuraavaksi kuullaan Four Bukla. Tässä sävellyksessä mä tutkailen syntetisaattorin toimintatapoja ja kuinka niitä voidaan mallintaa myös muilla soittimilla. Tämä biisi on sävelletty käyttäen apuna Tukholman Electron Music Studionin Bukla 200-systeemiä, joka on suuri modulaari syntetisaattori, historiallinen sellainen. Alun perin siinä on soinut 4 oskillaattoria, jotka seuraavat yhteistä käskyä, ja niiden lisäksi on soinut 5. oskillaattori, joka etsii harmonioita näiden 4 muun oskillaattorin kanssa. Näihin ääniin vaikuttaa lisäksi matalataajuusoskillaattori, joka moduloi soitinten tai oskillaattorien dynamiikkaa. Ja tässä kappaleessa, kun tämä on sovitettu Defun-ensemblelle, niin tämä efekti toteutetaan jokaisen soittimen omien luontaisten soittotapojen avulla. Tämän dynamiikan vaihtelun kuulee selkeiten siinä kappaleen puolessa välissä. Ja tässähän ei soi oskillaattorit, vaan Defun-ensemblen soittimet. Ja kun yleensä syntetisaattorit yrittävät imitoida muita soittimia, niin tällä kertaa tilanne on osittain aivan toisinpäin. Thank you.
Tervehdys, mun nimi on Sami Klemola. Ja kohta te kuulette mun kappaleen Organismus. Tämä Organismus on sävelletty samoihin aikoihin, kun mä oon säveltänyt mun Hammond-urkukonserttoon. Ja tässäkin teoksessa on kun urkumainen soundi pääosassa. Ja nämä urkumaiset soundit pianolla kaivellaan esiin käyttää vähän erikoisia soittotekniikoita ja kontaktimikrofonia ja efektilaitteistoa. Tämä kappaleen fiilikset menee vähän siellä niin kuin on staattisempaa ja semmoista niin kuin rauhallisen kaunista sointimassaa, mutta toisaalta vähän aktiivisempiakin tilanteita löytyy. Mutta ideana tässä on, että on jotenkin semmoinen organismin tapainen eliö, joka lähtee rakentumaan ja tuottaa erilaisia äänitilanteita. Ja tässä tapauksessa nimenomaan tämä organismi-idea on lähtenyt siitä ketjutetusta efektilinjoista, mitä tässä teoksen elektroniikassa käytetään hyväksi. Nauttikaahan teoksesta.
Thank you.
Seuraava kappale on nimeltään Field Piece. Sävellys koostuu taustanauhasta, joka on tehty kenttänauhoituksista, jotka taas on nauhoitettu tietyllä saarella. Lisäksi soittajille on tehty kirjalliset ohjeet, joiden avulla soittajat improvisoivat keskenään ja kuuntelevat toisiaan sekä taustanauhaa. Tämä teos käsittelee siitä, miten yksityisen kokemuksen voi jakaa toisten kanssa ja miten toiset voivat sitä tulkita. Ja lisäksi tämän teoksen keskiössä on kuunteleminen, sekä ympäristön että muiden kuunteleminen. Mukavaa illanjatkoa.
Mä oon nyt virittänyt syntetisaattorin tähän 22-jakoiseen oktaaviin. Ne kuulostaa neljäsosa-askelilta. Pasi Eerikäinen ja Emil Holmström tilasivat tämän kohta kuultavan sonaatin viululle ja koskettimille minulta jo joitakin vuosia sitten. Se oli erittäin mieluinen tilaus, koska se koski nimenomaisesti teosta viululle ja elektroniselle koskettinsoittimille jossakin mikrotonaalisessa tai epätavallisessa viritysjärjestelmässä. Ja tämähän on mun intohimoni. No niin, sitten näitä erikoisia kombinaatioita. Tuossa on toi pieni terssi, mutta se on niin leveä. Vuonna 2016 valmistui Kati Juuruksen elokuva Muodonmuutoksia, dokumenttielokuva. Ja silloin tästä teoksesta oli jo Pasin ja Emilin kanssa puhuttu ja tämmöinen yhteistyökuvio oli olemassa ja he tulivat muusikoiksi tähän elokuvaan, jonka musiikin sävelsin. Ja tämän viulusonaatin musiikki perustuu tämän elokuvan musiikin aineksiin. Pieni terssi on jaettavissa kahteen yhtä suureen osaan, ihan niin kuin 24 oktaavia jossakin. Mutta toisin kuin 24 jaossa, kvartti on jaettavissa kolmeen yhtä suureen osaan. Sitten mä vaihdan tästä soundia. Teoksen ehkä painavin osa ja ainakin intensiivisin, niin kuin otsikostakin voi päätellä, on toinen osa. Se on nimeltään Hurmion spiraali. Sekä se, että finaali, neljäs osa, joka on tokkata, perustuu tämmöiselle sointukierrolle, eli sakonne muodolle. Tämä on kaiken kaikkiaan mun laajimpia soitin sävellyksiäni. Tämä viritysjärjestelmä, mitä mä käytän tässä, on oktaavin jako 22 askeleeseen. Kyse on siis suurin piirtein neljäsosa askelista, mutta tämä on monessa mielessä kiinnostavampi ja antoisampi viritysjärjestelmä, ainakin minusta, kuin tavallinen neljäsosa askel viritys, eli 24 jako. Tällainen sointukulku ei ole mahdollinen esimerkiksi pianolla, joka on viritetty normaalisti. Nimittäin, jos me yhdistellään tällä tavalla terssisuhteisesti sointuja, niin tulee näin. Päädyttiin eri paikkaan kuin mistä lähdettiin. Mutta siinä 22 virityksessä päädyttiin samaan paikkaan. Tämmöisiä tonaalisia ilmiöitä mä hyödynnän tuossa musiikissa. Esimerkiksi toisen ja neljännen osan sointukuluissa. Sonaatti viululle ja koskettimille on omistettu tilaajilleen Pasi Eerikäiselle ja Emil Holmströmille. Näin niitä mikrotonaalisia melodioita tehdään. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kiitos kaikille. Siinä oli hauska meloninen referenssi Boostiin. Kyllä, okay. Ihan sama, se on täsmälleen sama. Selvä.